No niin. Tervetuloa, nyt ollaan Naasen pahamaineisessa maineisessa Takomossa. Elikkä täältä esitellään Naasen grindin nurkka. Missä nyt ei ole paljon esittelemistä, mutta näyttö telkkari. Se on niinku näitä tilanteita varten, että silloin kun on tossa noin väännöt menossa, niin pystyy kattoo samaan aikaan sitten salkkareita ja M4 niin, ettei niinku pään tarvi kääntyä. Se on näin niinku kaikkeen sujuvuuteen erittäin tärkeä asia, että telkkari on niinku tossa noin samassa linjassa. Ja täältä sitten avataan softat normaalisti ja tyttökin taustalla totta kai, ja joku kuitenkin kysyy, niin se on Amy T. Garden sellaisesta college football saippua sarjasta käytännössä. Ja tässähän näitä, täällä nyt on partilla tullut viime aikoina pelattua jonkun verran, ja aika lailla näitä 36 50 mitä nyt sattuu olemaan. Ja mutta ei niin haltessa. Tässä sitä tulee istuttua lähinnä aamusta iltaan, tekee sitä sitten. Pelaa korttia tai vääntää FC Saarbrückenillä football manageria. Tässä on nyt kohta 30 kausi menossa, että aika lailla silleen riittävästi on kyllä tullut väännettyä, että jos pystyisi kohta korttiin keskittymään jo, niin se voisi ihan tehdä ehkä ihan terää, mutta ehkä sitä nyt vielä pari kautta koutsaa, mutta eipä tässä se nouse päiväisen viettää, ja sitten tässä Emmerdale alkaa justiinsa. Tässä nimittäin nauhoittaminen loppuu justiinsa tähän alkuteksteihin normaalisti. Mutta joo, eipä tässä on näköjään vielä sellainen liikki, että ei ole vielä Twitteri päällä. Twitteri pitää olla aina päällä, siihen mä oon nykyään syttynyt, että sinne yleensä tulee tossa noin kun pelailet, niin Twitteriin pukkaan käsiä ja kaiken näköistä tällaista muuta härpäkettä ja välillä jotain vetsejäkin, kun tulee lyötyä, niin tohon, siis jos edes kun luulen, että se on hyvä vetsi, niin saattaa vuotaa tuohon Twitteriin, mutta harvoin ne kyllä hyviä on ollut, että tuskin nyt isommin kannattaa peesailla. Mutta eipä tässä kai tämän kummoisempia, eiköhän tämä ole aika lailla nähty tällä, vai mitä siellä niin toimitus luulee.